Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa on puhuttu, Suomessakin on nyt ollut taas tämmöinen turbulenssiongelma tai onnettomuus. Pari henkilöä on loukkaantunut, eli henkilökuntaan kuuluvaa. Mutta näitähän maailmassa on ja joka vuosi tapahtuu näitä turbulenssihommia. Sellaisia, joissa ihan jopa kuolee ihmisiä, loukkaantuu. Ja joka tapauksessa on erittäin epämiellyttävä kokemus, jos on paha turbulenssi. Ja nyt sitten, kun tätäkin onnettomuutta tutkitaan, niin siinä yhteydessä on juuri kiinnitetty huomiota siihen, että kuinka paljon nämä lentokapteenit, lentoyhtiöt, ottaa huomioon sen turbulenssin, koska nyt jos on ukkosesta johtuen muuta, niin sen pystyy huomioimaan. Siis on olemassa reittejä ja reitin valintoja, jolloin turbulenssi on hyvin pientä. Ja sitten on reittejä, joissa se on paljon suurempaa. Mutta se paine pysyy aikataulussa. On varmasti ja myöskin, että polttoainetta kuluu tietysti enemmän, jos tehdään mutkia. Niin missä määrin tällaiset vaikuttaa sitten siihen valintaan, mitä reittiä mennään? Se on tietysti totta, että voi tämmöisiä yllättäviäkin turbulensseja tulla, mutta asiantuntijat sanovat, nämä lentäjänkin kanssa olen jutellut yhden, että kyllähän se siis nykylaitteilla, jos siihen panostetaan, jos ei siellä lentäjä tai lentoperämies nukuskele, että nyt on käristettyä tietysti huumoria, niin kyllähän siinä on hirveä paljon laitteita ja kokeneella lentäjällä on käsitystä, miten tätä turbulenssia vältetään. Tietyt turbulenssit, tämä lentäjä mulle sanoi, niin on vähän vaikeaa ennakoida, mutta ne ei yleensä mene sitten niin pahoiksi. Mutta joka tapauksessa kysymys on aika tärkeästä matkustajien sekä turvallisuudesta että viihtyvyydestä. Onpa tässäkin niin kuin mietittävää, että pitäisikö siis ylipäänsä jotenkin saada kannustettua näitä lentoyhtiöitä siihen, että kuka niin kuin pyrkisi vähiten turbulenssia aiheuttamaan tai ainakin tällaista vakavaa turbulenssia. Jos sellainen vaatimus tulisi, että ihmiset menisivät semmoisella lentoyhtiöllä enemmänkin, joka välttää tämmöisiä pahoja turbulensseja, ja aivan varmasti se muuttaisi tätä käytäntöä niin, että ei mentäisi sellaisilla alueilla, missä vaaraa on pahaan turbulenssiin. Ja toinen, mitä on sitten pohdittu, että missä on se raja, että henkilökunta tai matkustajat on siellä ihan vapaana ilman turvavöitä. Sehän paikallaan ollessahan lennoissa suositellaan koko ajan turvavöiden käyttöä, mutta sitten kun noustaan ylös, niin kyllä siellä, minäkin olen monesti ollut lennoilla, jossa on siinä ja siinä, pysyykö ne lentoemänätkään tai stuertit siellä pystyssä. Eli kysymys on hankala tietysti, jos ruvetaan niin kuin ruokia, juomia tarjoilemaan ja siellä on pikkusen turbulenssia, niin se ratkaisu, että jätettäisikin se homma kesken ja asiakkaat tyytymättömäksi, kun heillä saattaa olla nälkä ja jano. Tosin nykyisiä ei lennolla nyt niin hirveästi niitä ruokajuttuja ole, mutta kuitenkin. Joo, jano joka tapauksessa. Ja sitten vaihtoehtoisesti sitten tosiaan, että siinä rytkytystä on ja lentoimäntä tai stuartti tarjoilee. Ja sitten jos niitä on vähän väliä, niitä pieniä turbulensseja, niin vaikea tilannehan se on. Mutta varmaan tässä on sellaista, johonka lentoyhtiöt ja myöskin lentäjät voisivat niin kuin satsata, jos sanotaan, siis se olisi kilpailuvaltti varmaan, että joku lentoyhtiö sanoi, että meidän koneella pyritään välttämään aina tämmöistä kovaa turbulenssia. Ja tosiaankin ei kaikissa tilanteissa, mutta sillä pystytään hyvin pitkälti vähentämään, niin mulla on ainakin nyt alan asiantuntijat sanoneet, että monesti tämä turbulenssi vakavakin on valinta. Siinä on painaa raha, aikataulut ja tällaiset. Mutta matkustajien mukavuus, turvallisuus, sekin pitäisi painaa.
Kiitos teille oikein paljon ja jatketaan tämmöistenkin asioiden miettimistä. Tilatkaa kanava, ei maksa mitään, kommentoikaa, yläpeukkua voi näyttää ja levittäkää nyt tätäkin videota, jos se vaikka turbulenssin tavoin leviäisi. Kysymys on siitä, että aika monet ihmiset kärsivät lentojen aikana turbulenssista ja ainakin vakavasta turbulenssista. Kiitos teille. Hei hei.